satamasta siitä, tai uusi, aika vanhaan tää on pikkusen kerennyt jo ryvetty tuolla, mutta satama-altaasta ilmeisesti jotkut sukeltajat nostanut pohjasta pari lonkkaria ja meikä nappas niistä toisen. Ne oli erittäin huonossa kunnossa ja tää toinen minkä nappasin niin oli ehkä vähemmän aikaa lojunut siellä altaan pohjassa, mutta joka tapauksessa katsotaan tuleeko tästä kalua. Olipas hyvä. Kävin Rentukassa syömässä, mitähän se oli? Canafeta pizza vai jotain sellaista. Pikkusen tässä ehkä jännittää tää, että niinku pysyykö tää lauta tässä alla, kun tässä on aika hapertunut noi trukkien ruuvit, tai ruuvin reijät oikeastaan. Ja vähän tossa kun rullailee vähän lujempaa vauhtia, niin sit jännittää, että eihän vaan halkee toi lauta tosta kohtaan, mutta ei mitään, toivottavasti kestää. Tässä on kyllä meikä mielestä aika siisti luukki tässä pinnassa, kun se on tommonen niinku selkeästi tommonen madonsyömä toi pinta, että ainoa mikä toi on tuossa dekin kunnossa niin kun arveluttaa, niin on se, että eihän se välttämättä kestä. Eli semmoinen lentävä lausekkehan muuten on, että ei kestä dekit, ei. Voin pistää linkin videoon, mutta joka tapauksessa tässä kyllähän se aiheuttaa oikeasti vakavan tapaturman vaaran, jos toi dekki on liian huonokuntoinen, mutta pitää nyt tarkkailla sitä tässä, kun käyttää, että miten se alkaa käyttäytyä, ritiseeko, ratiseeko. Ei ainakaan mitä tässä sitä testailin, niin ei vaikuttanut niin huonokuntoiselta, että se olisi oikeasti katkeamassa. Se, mikä siinä voi tulla, niin on se, että tossa missä on nuo trukkien kiinnityskohdat, niin se on 4 pultilla kiinni, molemmat tai kumpikin trukki on 4 pultilla kiinni ja nyt sitten ne on alkanut syömään sinne tai pureutua sinne laudan tonne dekin sisään noi trukkien kiinnityspultit. Ja siinä sitten pitää ehkä vähän miettiä, että mitä sille asialle tekee. Yksi voisi olla, että ihan vaan vaihtaa noi ruuvit ja mutterit uusiin ja sitten laittaa aluslevyt tuohon dekkiä vasten, niin saisi sitten todennäköisesti kestämään sen lauan paremmin. Noissa trukeissa ei oikeasti sinällään ole kauheena edes tekemistä. Ne vaikuttaa ihan toimivilta. Ainoa mikä ehkä vähän huolettaa, niin jos noi navat, kun se on tommonen 3-4 senttiä pitkä se napa, jos se on ruostunut liian pahasti, niin silloinhan se voi ajan saatossa myös katketa. Ja se kyllä tapahtuu sitten varmaan niin nopeasti, että siinä ei kerkeä mitään tekemään. Että sekin on kyllä niin kuin semmoinen riskitekijä, mikä tässä pitäisi huomioida. Mutta pitää sitäkin katsoa vielä tarkemmin ja miettiä, että onko nuo käyttökelpoista vai ei. Jos trukit joutuu ostamaan, niin sitten tästä tulee ehkä vähän kalliimpi homma, mutta toistaiseksi näyttää, että ei rahaa menisi ihan hirveänä. Noihin laakereihin nyt menee kyllä rahaa, mutta niin toistaiseksi ei kauheena mitään muuta. Tosiaan noille trukkien isollekaan pultille ei välttämättä tarvitse tehdä yhtään mitään. Se saattaa olla, että se voi jopa säilyä täysin koskemattomana. Sitä itse asiassa suositellaankin, että kun ostat uuden laudan, completein, niin ei tarvitse välttämättä koskea siihen pitkään aikaan siihen isoon pulttiin, mikä tuossa trukissa on. Että tää ehkä vähän kiikkerältä tuntuu, mutta toistaiseksi en kyllä aio koskea siihenkään. Se on hauska, kun tässä on tommonen pulloavaajakin tuossa dekin pohjassa. Hieno yksityiskohta.
mainittava, että siis se mikä skeittihommissa on hyvä, niin tämmönen yksittäinen työkalu. Eli T-Tool, T-työkalu. Tällä pärjää aika pitkälle, kun pitää alkaa jotain yksittäistä pientä säätöä tekee lautaan, koska niin tässä on oikeastaan kaikki. Tällä saa tuon trukin ison pultin, tällä. Sitten renkaiden pultit ja sitten vielä trukkien pienet kiinnityspultit ja sitten tässä on vielä sinne toiselle puolelle toi ristipäämeisseli. Mun mielestä ihan näppärä työkalu ja aika pitkälle tällä itse asiassa perusvärkkäykset sain tähän löytölautaankin tehtyä. Mutta niin joudun kyllä sitten vähän hakemaan sieltä isompaa ruuvimeisseliä tuohon kaveriksi, että saa kiristettyä noin trukkien kiinnityspultit. Mutta yllättävän voimakas työkalu. Ja itse asiassa siis se mikä nimenomaan on tässä hienoa, niin on se, että kaikissa laudoissa ilmeisesti on täysin samantyyppiset noi pultit, samankokoiset. Mut joo, mene ja tiedä. Kätevää joka tapauksessa. Nyt on kaikki viritykset tehty tuohon lauthaan ja kyllä se ihan niin tuntuu pelaavan silleen, että tästä kun kesä alkaa pikkuhiljaa kääntyä syksyyn ja on aika laittaa lauta talviteloille, niin sen kyllä pystyy nuilla virityksellä sitten jättää ensi kesää odottelemaan. Eli se mitä siihen tuli tehtyä, niin tuli vaihdettua siihen trukkeihin ja kiinnityspultit, laakerit ja renkaiden pultit ja renkaiden mutterit. Pikkusen tuli myös kiristettyä niitä kuningaspultteja. Tuossa aikaisemmin sanoin, että en ehkä niihin koske, mutta varttikierroksen sitten kuitenkin lopulta väänsin niitä trukkien isoja pultteja. Niin on pikkusen semmoinen napakampi tuntuma nyt siinä laudassa. Mutta tää oli mun mielestä oikein kiva tämmönen pikkuprojekti. Ja sain itselle kivan hyvän käyttölauan. Ja ei mitään. Kiitos kun kattelit tämän ja palataanpa ensi kerralla taas asiaan. No ei kun sitä vaan, tässä piti vielä sanoa, että munhan piti julkaista tämän videon tilalta ihan toisenlainen video, eli on jo siis kuvannut nyt videon siitä, kun kerron, että miten tämä mun nyt mennyt kesä oikein meni ja mitä se piti sisällään, mitä oli ajatuksia ja miten toteutui niin edelleen. Mutta se meni vähän pieleen se video. Se tuli liian pitkä ja se meni muutenkin mun mielestä sen verran pieleen, että olen päättänyt kuvata sen nyt uudestaan vähän lyhyempänä ja napakampana. Mutta pääst sitten näkemään sen, kun saan sen tuutista ulos, joten tämmönen info tässä vaiheessa. Ei muuta kuin paladeissa.